kotiin. Toimi niin, ettei nuorukaiset joutuisi sotiin. Sillä jokainen, joka apua saa, sitä joskus tajumme saattaa. Tajumme saattaa. Tajumme saattaa. Antaa. Nyt on taiteiden yhden herran jestas. Seuraavaksi kuulimme, että Lauri Tähkä on jäänyt pienelle keikkatauolle. Joudumme paikkaamaan yhden biisin verran Lauri Tähkää. Viulussa meillä on Tapani Unkuri. Joo, Kuulaopiston playback-osasto käynyt Tapani Unkuri. 3 viikon kirjekurssilla oppii viulustus. Näytä minulle, Tapani, näytä. Pienen teknisiä ongelmia takapenkillä. Mutta ne ovat voitetut. Olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Mikä sai sut miettimään, sana päätä penkerää, mitä tästä käteen jää? Suru kyllä käydä saa, kun mä ei jää asumaan, tästä liikon tunnen mukanaan. Hetkeksi en sulle rupea, sijaksi en sulle kirjoitaan. Hetkeksi olen sulle huvia, se on vielä sarakuvia. Jokainen kai tavallaan elämä on sen rauhoittaa, niin koottaa sun kasattalon vaan. Lähdin tähän eilenkin, niin monen kertaan melkein sai sanotuksi sulle viimeinkin. Hetkeksi en sulle rupia, sijaksi en sulle kirjoitaan. Hetkeksi olin sulle huvia, se on vielä sarakuvia. Se ainainen onni oli kiittävää. On aika yhtä antaa ja viittävää, etkö pidäkaan hidastaa. Hei! Hetkeksi en sulle rupia, sijaksi en sulle kelpaa. Hetkeksi olin sulle huvia, se on vielä sarakuvia. Hetkeksi en sulle rupia, sijaksi en sulle kelpaa. Hetkeksi olin sulle huvia, se on vielä sarakuvia. Kiitos Tapsu ja kiitos Tähkää loistavasta biisistä. Fuck you, man! That is pretty good! That is pretty good!